Kulttuuriperintömme, niin kuin kaikki maailmassa, on katoavaista. Asiat, joita arvostamme, voivat murentua tai haihtua savuna ilmaan. Kulttuuriperintöä dokumentoimalla voimme auttaa sen korjaamista ja säilyttämistä. Tätä museovirasto on tehnyt vuosikymmeniä piirtämällä, maalaamalla ja valokuvaamalla. Uudet teknologiat ovat tuoneet uusia mahdollisuuksia tallentaa kulttuuriperintöämme entistä tarkemmin. Taltioimalla pienetkin yksityiskohdat meille tärkeistä kohteista voimme helpottaa ylläpitoa ja korjaamista ja meille tärkeiden kohteiden säilyttämistä jälkipolville. Kulttuuriperinnön 3D-digitointi on erinomaisen tärkeää, varsinkin nyt, kun meillä teknologia on alkanut kehittyä siihen pisteeseen, että me saadaan oikeasti ihan millin tarkasti tallennettua näitä kulttuuriperintökohteita, niin tämä avaa ihan uusia tutkimusteitä. Voidaan tutkia näitä kohteita ihan eri tavalla, ihan niin kuin omalta tietokoneeltamme. Voidaan millin tarkasti mitata niitä osia kirkosta, mitä me halutaan. Ja kun meillä on tämä kirkko 3D-digitoituna, niin taivas on rajana mahdollisuuksista siitä, että miten me voidaan jakaa tietoa tästä kulttuuriperintökohteesta esimerkiksi verkossa yleisölle. No Peteveden vanha kirkko on siis oikeastaan meidän ainut maailmanperintöluetteloon päässyt tämmöinen vanhempi kirkkorakennus. Suomessahan on ihan huomattavan paljonkin 1700-luvun kirkkorakennuksia, mutta Petevesi on tosiaan ainoa tämmöinen, ja nimenomaan Peteveden vanha kirkko, niitä ainoat, joka on maailmanperinnöksi asti huomioitu. 1870-luvulla, kun se uusi kirkko valmistui, niin sitten tietyllä tavalla siitä hetkestä lähtien se sitten eli tämmöistä ruususen unta, ennen kuin sitten tietyllä tavalla vähän niin kuin löydettiin tuossa 1900-luvun alkupuolella sitten kansatieteilijöiden ja taidehistorioiden toimesta. Täällä on tämmöinen niin kuin hienosti säilynyt kirkkorakennus. Esimerkiksi jos tarvitaan uusia lautoja tai hirsiä tai jotain, niin meillä on sen jälkeen niin kuin ihan suoraan käytettävissä, että minkä kokoisia tarvitaan. Se on isompi ongelma, että kun me kuljetaan kuitenkin Pohjanmaalta tänne on semmoinen 3 tuntia yhteen suuntaan, niin tulla sitten mittaamaan, että mikä jonkun hirren koko on. Niin se on todella suuri hyöty, että meillä on mahdollisuus löytää se data ihan suoraan vaan niin kuin tietokoneelta. Sitten jos sä lähdet 3D-mallintamaan sellaista kohdetta kuin Petäjäveden kirkko, niin se on melkein 300 vuotta vanha, aika hauras puinen kirkko. Se on Unescon maailmanperintökohde. Siinä on hirveän tiukat säännöt ja rajat sille, että miten siinä tilassa saa toimia. Pitää olla tosi varovainen, mikään ei saa, siitä mittaamisesta ei saa jäädä mitään jälkeä. Ja siellä on myös tiloja, joissa on oikeasti aika vaikeaa ja jopa vaarallistakin toimia. Et esimerkiksi siellä me haluttiin myös sen kirkon pohjarakenteet hyvin, se alapohja, jossa pitää siis ryömiä semmoisessa ehkä tsäkällä metrin, joskus paljon ahtaammassakin tilassa. Niin siellä esimerkiksi meidän oli pakko käyttää suojavarusteita siellä toimiessa, koska siellä on ihan konkreettinen mikrobivaara. Sieltä voi saada vaikka myyräkuumeen. Ja sitten taas yläpohjassa toimiessa siellä taas on ihan oikea putoamisvaara. Sieltä välillä tulee, seinistä saattaa törröttää semmoisia melkein käsivarren pituisia muutaman 100 vuotta vanhoja rautanauloja. Että siis työturvallisuus ja se tilan geometrian vaikeus tavallaan tuo aina lisää työaikaa tietysti, sitä kauemmin sinne menee. Täällä on paikkoja, jotka on vaarallisia. Ja se on hyvä, että täällä on joku, jonka kanssa pystytään käymään keskustelua siitä, että tarvitaanko esimerkiksi jotain valjaita. Ja nyt tämän skannaajan kanssa itsessään, niin kun ollaan siirrytty tasolta toiselle,
niin ollaan käyty keskustelua siitä, että mitä erikoispiirteitä siellä on, mitä sieltä täytyy ottaa huomioon ja että onko jotain, mitä mun täytyy tehdä, jotta se helpottaa hänen työtään, koska hän ei ole se ihminen, joka siellä niinku rupeaa tekemään jotain asioita, hänellä on ihan oma hommansa. Niin tarvitaan joku sellainen, joka pystyy tietämään justiinsa, että jos joku asia täytyy vaikka tukea, jotta se skanneri pystytään viemään määrättyyn paikkaan tai tarvitaan jotain rakenteita. Petojaveden kohdalla se suunnitteluvaihe kesti ihan useita kuukausia itse asiassa, koska jo tavallaan se määrittely, että mitä me halutaan siltä 3D-aineistolta ja mihin me sitä käytetään, niin sekin jo vie oman aikansa. Ja sitten pitää tietysti etsiä oikea toimittaja, kenellä on tavallaan speksit toimii näin haastavassa mittausympäristössä. Siinä kesti kauan. Ja tietysti vaatii jonkin verran suunnittelua, kaikki se käytännön. Pitää varmistaa, että se kirkko on meidän käytössä. Siellä ei ole yleisöä esimerkiksi niinä päivinä, joilla me työskennellään. Jotain tällaista. Kaiken kaikkiaan tämä Petäjäveden kirkon projekti on about ehkä puoli vuotta, joka lähtee siitä, milloin me alettiin tosissamme suunnitella projektia ja siihen, kun me saadaan ne valmiit aineistot. Se, mikä tässä on haastavaa, että koska tämä tehdään just museovirastolle ja dokumentointimielessä, niin siinä tavallaan panostetaan ekstra aika paljon. Et me ei tiedetä, mihin tätä halutaan käyttää ja niin halutaan mahdollistaa se, että se käyttö voi olla mikä vaan. Niin se jo tekee siitä tavallaan keilauspositioiden tiheydestä aika suuren. Et vaan halutaan olla varmoja siitä, että mikä hyvänsä se tarve on, niin siihen vastataan. Mikä poikkeaa aika paljon siitä, että jos me tehdään johonkin tiettyyn tarkoitukseen mittauksia, niin me pystytään aika hyvin optimoimaan tekemistä ja palvelemaan just sitä tarvetta. Se, mikä tässä on erilaista, on se, että on ensimmäinen, missä on tässä mittakaavassa tehty näitä valosuojia sisäpuolen fotogrammetriaa varten. Et niitä on kokeiltu hyvin pienessä mittakaavassa aikaisemmin, mutta tämä oli ensimmäinen, missä niitä oikeasti rakennettiin tuonne ulos. Ja vaikka ne oli suunniteltu, että ne tehdään mahdollisimman kevyesti ja nopeasti, niin kyllä niissä silti sekä purkamisessa että pystyttämisessä meni aikaa. Et se ehkä haaste oli se, että täällä nyt oli ehkä vähän tuulisempaa kuin ennuste sanoi, niin se aikamoisia purjeita ne oli. Mutta kyllä ne silti toimi, eikä ne tullut sieltä niinku tuulen mukana alas, eikä ne myöskään sitten kolisseet tai ollut niinku kaatunut sen yön aikana, kun ne tuolla seisoo. Niin jos nyt haluaisi unelmoida, niin vaihtaisi sen Harson tuommoiseen purjekankaaseen, joka on vähän jäykempää ja toiset rullakaupalla. Se voisi olla niin kuin vielä parempi. Tässä niin kuin oli oikeastaan helppoa, kun tässä on tämä hautausmaa ympäri, niin tässä on tilaa kokeilla noita telineitä, mutta tämmöistä telinettä ei voisi käyttää kaupungista missä on liikennettä. Niin se on toinen asia. Siellä se olisi niin kuin välttämättömyys, että sen saa kiinnitettyä seinään, mikä sitten taas ei kaikissakaan kohteissa kyllä ole mahdollista. Että ei me mihinkään kivipintaan haluta lähteä niin kuin väliaikaisesti kiinnittää. Mutta kyllä tämä niin kuin sisäpuolella se tavallaan fotogrammetrinen kuvaus, mikä ulkopuolella on helppoa, niin on tosi työlästä. Osittain just näiden kirkon piirteiden takia, että täällä on penkkejä, joilla on välejä ja jos kaikkialle pitää saada kuvapeittoon, niin tämmöinen on tosiaan hidasta. Toivottavasti tämä Petäjäveden vanha kirkko saa olla täällä vielä vuosisatoja, miksei ikuisestikin, mutta jos käy niin, että ei, niin tämän digitaalisen kopion pohjaltahan me voidaan ihan konkreettisesti korjata ja jälleen rakentaa kirkko takaisin alkuperäiseen asuunsa.